Joo, pölläytettiin tänne Kuusamoon. Eipä se näy. Oho. Metrin jälkeen aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä toinen erkanemista. Joo, vielä suoraan tuosta. Risma tuolla. Risma. Kuusamon Risma. Ja armeija-auto. Aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä toinen erkanemiskaista. Marko, ei tarvitse tässä kuvaa. No tää on tulovideo, Kuusamon tulovideo. Eli 667 kilometriä tultiin Imatralta. Kello on nyt 11.20 ja lähdettiin 2.25. Siitä voi matemaatikot laskee paljon meni. Kato, siinä on muuten sittarikin. Onko se Prismassa? Siellä on Hese, on tuolla sittarin puolella ja... Onko täällä bensa halvempi mukaan? Oho. Kato, siellä on muuten Lidlikin tuolla. Ja ABC. Tuo on varmaan kylmä asema tuo ABC. Eikö on siellä kaikki burgerin kuvat ja on se ihan. Kokee pitää kylmä. Eli käyvätkö Prismalla vai? No niin, lopetapa se huutaminen. 80 metrin jälkeen käänny oikealle. Nyt täräytettiin Kuusamon Prisman pihalle. Ei tarvitse Marko sitä kuvata, kuvat paremmin silloin. Tuossa on meidän paikka. Prismat joka paikassa samanlaiset, ei tarvitse kuvata. Niin, mutta mulla on tämmönen voimakas tarve kuvata. Käy takaisin, jos mahdollista. Tää on tupetusta. Ei tarvi tässä. Siinä on tullut kyllä.